terve! Tule, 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 mammakin on täällä. Tule. Moi. Menee jo tötsykin. Entäs sinä siellä? Etkö uskalla? Voi hieno, tuli pistu siihen. Hyvä. Ja meni siihen. Tölle on kylmä. Mitä hänen jälkeeni tuonne kylmään valkoiseen laitaan? Terve! Viimeinen villahousu. Hyi, tää maa on ihan kylmä. Ai säkin kävit pissalla. Hyvä tyttö! Hyvä! Hienosti! Hieno! Tuleeko tässä sisään siistejä? Hyi, kun on kylmä ja kamala keli. Siinä on sitten se pruuttusten ikään pissalla. Hyvä! Famu siellä kattelee yhtä peltua. Moi Samu, moi. Hauska nähdä sinua. Ai, sinne menee kohta karkuun yhteen. Ei saa sitä ikinä pois portaista alta. Ja mennä portaista. Ja ne joutuu hukka sinne. Sinne tulee kakka. Kakka, kakka. Se jäi roikkumaan, nyt siitä. Mihin sä oot matkalla? Hyvä tyttö, hienosti, hyvä. Terve, terve. Mitäs nämä pennut puuha? Mitäs puuhailet? Sullekin tulee siihen kakka. Vai pitää? Tuli sieltä mitään. Eikö se oli sinne kaiken varalta pistää? Ei, tuli siihen mun pisaran verran ainakin. Mitäs sä touhuilet? Onko sulla kylmä? Tämä on ihan hirveetä. Tassujakin nostelee. Se on ihan jäässä. Ihan jäässä. Keksi lämmittää. Kysy lämmittää. Mitä meni tuonne laatikkoon? Mitä äitin kanssa? Siellä on lämpi. Siellä on vartaat. Niin, ei kaksi muuta. Tossa on yksi. Tuolla. Tuollahan. Kakaalla teki. Moi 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 moi. Moi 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 moi. Tuolla on yksi sankari. Ethän mene portaitten alle. Eiköhän me kohta mennä sisälle.
Hei, terve! Oh. Hei! Terve! Oi, on ihan kylmä. Miksei mennä jo kotiin? No eiköhän me mennä. Eiköhän me mennä nyt kotiin. Ja mihin se yksi taas tuli vaan? Yksi ja tuon. Tuon on tuon. Okei, mennäänpä sisälle. Syöksää kasveja? Mennään.